Mä koitan tohon uraan vaan mennä. Mä oon kanto oikealla puolella. Nyt on syvässä. Vittu, se vaipu vaan koko ajan sinne. Joo, sitä nyt vaan vetää enemmän. Vaatko liikkeelle sitä yhtään? Nyt vedetään tää vittuun täältä vähentää. Ihan oikeesti. Mitkä meidän vaihtoehdot on? Joo, me vedetään. Mä yritän vaan, että saanko mä nostettua sitä yhtään. Jos sais vähänkin nostettua ja ihan pienellä kaapetta sudita, niin me voitais vetää. Nyt se on jo kohta satula. Se koko rengas on jo paskan sijassa. No. Otas kolmannen. Missä liikkuu? NYT, vielä kerran. Vielä! Huhhuh, minäkin hengitin nyt vastaan. No niin, se jatkuu vaan. Ota tangos toi. Hei, vaan kevyesti käymään vaan. Tää tangoskin vielä vedetään. Nyt vetoo. Mä vedän kevyesti käymään. Hyvä. Nyt tous vähän.